Hyvää iltaa. Vittu, hyppäsin väärälle teltalle. Hehe. Onpa ollut muuten säätämistä näiden näyttöjen. Näyttöjen kanssa meni hitto viekkö. No, ihan helvetin pitkä. Todii. No nyt jos pystyt puhumaan, kun nuo lähti pois tästä. Aikamoista säätämistä on ollut. Ei onnistunut tuolla kolmen näytön jalalla näyttöjen saaminen millään tavalla mitenkään. Piti sitten käydä ostamassa vielä. Yksi jalka lisää piti käydä ostamassa ja sitten noin sopii tuohon. No kaksi näyttöä sopii sitten tuohon kolmen jalan näyttöön ja sitten piti käydä ostaa yksi yhden jalan näyttö. Mutta se on onneksi sillä lailla piilossa, että se ei jäänyt ollenkaan näkyviin. Sen sai noin hyvin laitettu. Oli muuten säätäminen. Voi hyvää helvetti. Ei oo tuota tehty semmoista kolmen näytön jalkaa, mihin sopis 332 näyttöä. Niin ei oo sillä lailla tehty mitenkään. Vieläkin on vähän, tässä on vähän enemmän kiinni päin tuota näyttöhommaa. Mites Japeen grindit? Onko edistynyt? Mitä tänne? Miten teidän grindit? Japella on varmaan 1500 tappoja. Vai joko sä sait kreata? Mä kattelin kyllä omasta Facebookia, ei ollut kyllä tänne tullut vielä. Mitään. Olet 713 tappu. No miten menee muuten? Timantteja tuleeko vai miten sun? Ootko sä saanut managementtia laitettua vai jäikö se niinku tuota noin siihen vai että grindaat? Joo. Se on pari tuntia striimailis tonne 10 asti. Niin joo, okei. Eli se voi olla myös, että siinä tulee kestää, että jos se managementti oikeasti auttaa siihen kreatone spawniin, jos se auttaa yhtä, niin se voi olla, että sen takia on pitempi grindi kanssa. En tiedä. En tiedä sitten.
Iltaa, Ahve. Oikein hyvää iltaa. Sä olit, Ahve, vetänyt kreatoneen sieltä. Oikein napsauttanut kirjaimellisesti. Sähän olit napsaathana. Yeah. Eikö sä ollut mukaan saanut? Ei kuka vittu se oli saanut kreatone? Vittu, ei oo puhelin tässä. Joku oli saanut kyllä kreatone sinne. Et joku oli hitto vieköön saanut laittanut. Mä oon niin väärin voinut katsoa. Ai et sä ollut. Vittu, kuka se oli sitten? Se oli joku. Se oli joku. Eikö Mäkkikö se oli se? Tai Mäkki? Onks Mäkki mukaan meidän Discordissa? Häh? Vai Jiivos? Niin eli Jiivosi on saanut. Eli se on Jiivos ollut, joka se on. Kyllä, kyllä. Ei se mitään hyvää, että porukka. En halua. Akotuttaa. Niin, eli niitä tulee ihan helvetisti niitä zoneja lisää. Se, niitä sooloja tulee. Ja sit löytyy uusia. Näinhän se on. Sitä mä muistelin siitä, kun mä katsoin sen, kun Aibai veti sitä, että niitä oli joku 75 sillekin. Semmosta.
totta, huomasin, että laaman koko on olla maks 6 laumaa. Aa, okei. Niin, ne on hajonnut ne laumat niin paljon pienemmin. Eli laumat on hajonnut, niin sit niitä tulee lisää. Hyvää iltaa, Nippe. Mitäs, Tippe? Onneksi olkoon. Hyvä. Mitä niitä tulee? Hei! Katsokaa, mikä se on? En tiedä yhtään vielä, mikä karhu se on. Vihoja fi-fiimein, meillä on joku. Se on chestnutti. Yes! Vittu, yes! Saatana. Ei joku chestnutti. Se on chestnutti. Se on vittu 100 varma chestnut. Voidaan katsoa vielä vaikka. Se on chestnut.
Se on sata varma chestnutti. Vittu jes! Vittu viimein! Vihdoin ja vittu viimein! Satana! Ups, sorry. Ei tonne. Tonne. Eli se lähti onneksi pois. Nyt on chestnutti kartalla. Yes. Ei muuten. Kannatti käydä vähän lomalla. Kannatti käydä. Kannatti käydä vähän lomalla. Ai vittu, viimein. Ai niin, sitä näkeekö sen paskakasasta? No ei näe paskakasasta. Lähetään etsiä. Pääsee vittu tekee video ja ottaa nauha ja lähtee helvettiin tästä. Pääsee karhugrindistä erjuun, perkeli. Oi. Ei tarvinnut, montako runia meni? Mitä helvettiä, mihin se nyt meni? Montako runimää kerkesin juosta? 2-3. Melkein tämän ajan loppuun mä juoksin. 3 runia olisiko mennyt. Nyt vaan pitäis etsiä jäljet. Mihin se on mennyt? Mihin se on mennyt? Vittu vihdoin. Vittu ja viimein. Tulihan se. Minne se on mennyt? Oot, chestnutti spawnas just äsken. Just yritän etsiä jälkiä, et mihin se lähti. Nyt on kaikki karhut saatana. Nyt on chestnutti spawnannut. Nyt kun mä vaan löytäisin sen jäljet. Nyt näyttää sille, että sitä ei jäänyt kuin noin jäljet. Joutuuko vaihtaa aikaa uudelleen, että joutuu... Voitin tämän kilpajuoksun. Niin no tämän voitin, joo, mut... Mähän hävisin tää kun ekaa tappelussa, kun mä lähden seuraavaksi Red Deeria hankaamaan. Eli seuraavaksi Red Deeria. Tätä striimiä keretty vetää kuin tän verran, mutta tota... Tossa olisi jäljet, mutta tota... Joudutaan vaihtaa aika takas, se ei jättänyt jälkiä. Tää kahtoo. Vaihdetaanhan aika yhden kerran. Yhden kerran takaisin juoma-aikaa ja pompatellaanhan vähän sen, niin saatais näkyviin se karhu. Ei se jättänyt jälkiä. Muuten hyvää. Muuten hyvää. Tuolla on toi 7. Käyväs vähän öffissä pyörähtää. Siellä se on nyt. Ja nyt se on siellä. Nyt vaihdetaan tosta. Ai, no. Karhu herra Banningtonille pitää antaa aikaa, että se menee toiseen paikkaan. Se ei nyt halunnut.
Joo, annetaan sen nyt vaihtaa. Se menee tonne paikallensa. Ei se näköjään pitää odottaa, että se nyt viuhtoo itse sinne paikallensa, mutta tota. Annetaan sille aikaa. On muuten iso karhu, kun 27.27-28 ja 28 on maksimi. Se ei mikkeihän pikkunen alle on. Häviäskään toivottavasti, jos vaihtaisi vielä kerran aikaa. Jos se ottaa tosta noin, jos ottaa targetiksi ja vaihdetaan tuon verran eteenpäin, niin mitä käy? Se ainakin hävisi tosta, mutta jääkö meille jäljet näkyviin, tiedättekö? Jäikö tänne jäljet näkyviin? Menikö tää nyt kikkailuksi taas? Ei se jäljet jäänyt näkyviin. Vittu. Niin mitä sä jäpä sanot, vaihda toisessa paikassa. Siis meinaat se, että mä otan tosta sen näkyviäkään toisessa paikassa vaihtaa aja. Sitäkö sä meinaat? Eli siis niinku nyt vaihdetaan takaisin. Takaisin tälleen näin. Aha, noi kaverukset on paikalla. Pitäis mun nyt käydä niinku vaihtaa muualla aika vai? Aa, mut nyt se on tossa noin. Mä vaihan nyt ajaa. Kun sen pitäis mennä sinne. Kiitän. No niin, nyt ne jäljet jää näkyviin. Tänne ylös se on lähtenyt. Täältä ne löytyy ne jäljet kohta. Pää sitten tietää mihin päin. Joo, tossa meni. Hyvä. Yeah. Yes, you see. And that is chestnut now. Chestnut spawn. 2851 gills. Kiitos kulta. And that is chestnut. Aha, why you game is bucket, bucket, bucket. Ja turhaa pitää hirveätä kiirettä nyt tässä juostossa, kun tota kymmeneltä vaihtuu toi, se vaihtaa kympiltä vaihtuu toi ruoka-aika, eiku ruoka-aika resting zoneeksi, niin ihan turha vetää ihan mun hirveetä munaravia, mutta toisaalta vois käydä etsiä se zoneen, niin sitten vois etsiä rauhassa ja ampua se. Niin why you think that your game is bug? Bugged, bugged. Fable chestnut. Fiderly. Fiderly. Mä en ole ajattu, mitä säätä näitä.
Väärä karhu. Väärä karhu. But you great one. I grind next that great one. Red deer. I need that mid rack. Eli great one. Eli I need to make the new thumbnail and all. Eli I grinding next great one. Red deer. Yes. Yes, box. Great one, red deer. Mid-rack. What I missing? Great one, killer. You see my new screen setup, my PC. General chat. You see that? I don't know. That is possible that this stream. I don't have thumbnails or nothing. I think that I streaming about. Oi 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 oi. Siellä oli se chestnutti tässä. Se lähti karkku. Little bit hurry. I try to find that a feeding zone now. I check if I find that close. Yeah, I find it. Nice. Really nice. Now I take this. Jadam. I got that is resting zone. Possible. Yeah, that is resting zone. Eli se oli tossa, no, mutta se haisto mut. Eli mä käyn vaihtaa aja. Ja, eli... No. I killed this black bear, great one. That take about half hour more. Then we shoot the black bears and we keep fun. And after that stream, I need to do new thumbnails and all the things. And we start grinding red deers. But not this stream. Eli that stream happening next stream, but not this. Not this stream. Eli we only grind this stream more great ones. Ilta OP. Se on chestnutti OP. Häh? Vittu. Se on vittu chestnutti. Ettis tiiät. Ei kerennyt pari rundia kerkesin tehdä, kun tulin lomalta tai kaverilta takaisin ja pari rundia ja laittelin kotona uudet näytöt laittelin tohon ja kävitsä OP kattoo General Setistä näytöt, miten laitoin nyt uudelle. Ja oli pikkusen ongelmia perjantaina, kun laittelin niitä, eli vähän ongelmia. Ihan onnistunut. Vidu, mä oon muuten tällä puolella itekin. Mites mä tän homman nyt teen? Iso... Hmm.
Miten mä teen tämän? Mä haluan kyllä kakkaa. Kyllä mulla on mikään kiire tappaa tota nyt. Mikä kiire on tappaa? Mä haluan käydä katsoa nääks mä sen tosta toiselta puolella. Kukaan ei tiedä mihinkin. Mitä vittua? Joo, on taas markkinat. Se on tuolla. Mä mietin, että mä näkisin sen tuolta. Se on tuolla jossain. Mut oli pitkä grindi. Pitkä. Vähän on huono paikka ampua tuo karhu. Tykkää yhtä, mutta... Katsotaan miten se menee. Onpa muuten oikeesti aika kehno paikka. Tuuli menee nimittäin ihan suoras. No ei se ihan tohon menisi. Kallion viertä. Tuolla menee tuo. Jaha. Siellä se.
Nonni. Se on siinä. My last great one bear. What I'm missing. Now I have all great one black bear. All black bear furries. Oh, my last. Siinä olisi viimeinen. Chestnutti. Vähän blösö. Siinä olisi viimeinen kreatonen karhu. 24, 24 kreatonen karhu ja nyt on kaikki. Next grind what I start to do it is... vitut. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta pienemmät. Kunhan on vaan, kun ne ei muuta millään tavalla sitä. Että se on siinä. Se on siinä se sesnatti. Oikein hieno. Noin. Sit mennään laittelemaan tosta. Tonne noin. Ohoi. Oi, oi. Kylläpä helpotti. Perkele, se tulikin vastaan sieltä. Mä en arvannutkaan, että se tuolla lailla tuli. Mä luulin, että se meni sinne eteenpäin reilusti, mutta ei se mennyt. Se tulikin vastaan. Eli paljon on karhujakin nyt alla. Siinä on superrare. Vielä on spirittiä ja sun muuta. Oi ai. Minkä spiritin kanssa se laittais? Mietin sitä, että pitäisikö laittaa pienemmän painoluokan spiritin kanssa. Tossa olisi mitään pikkainen spiritti. Laitetaan sen kanssa siitä. Mä mietin sitä ensimmäistä spirittiä, mutta tuota, se on muistaakseni iso. Niin. Joo, se on iso. En minä sitä halua. Spiritti on toi, tossa on toi pienempi ja isompi. Joo. Sitten mennään tänne multi. Toi. Siihen tulee toi. Tuo ja tuo. Noin. Milläs lailla nää mun karhu? Samanlaiseen asentoon ei voi laittaa. Siihen. Se on hyvä. Eli nyt on kaikki. Tossa on spottettia, kriimiä ja sitten on tehty. Täällä on sitten noin mun ensimmäinen glasieri on tossa. Eli tossa on mun ensimmäinen glasieri ja sitten on toi ensimmäinen toi. Toisen asteen glasierit. Kaikki on niinku tolleen tehty multimultiksi. Niin no sit siirtyy jossain vaiheessa tonne. Täälläkin piti laittaa karhuja tännekin joku. Tuonnekin piti laitella karhuja, kun ei sopinut mihinkään. Voinko kertoa missä paikka, missä on karhuja? Niinku yleisesti vai... Yleisesti karhuja on... Silveritke Peaksissä ja jos Black Bearia meinaat, niin Silveritke Peaksi tai sitten tota New Englandi taikka sitten tota mitä näitä nyt on. Clayton Lakeissa on kanssa ja Mississippissä on kanssa Black Beareita, mutta tota Silveritke Peaksi on paras paikka grindata sitä. Semmosta. Sit tarvittais toi. Eli tossa on big rack. Ja jos on ymmärtänyt oikein, niin toi on small rack. Kyllä, tää on smalli. Ja toi on pikki.
Itse asiassa toi on vielä varmaan vonkin näköinenkin näyttäisi ole. Kato, eikö toi ole vähän vönki? Eikö toi ole vähän vönki? Vonki vönki. Oh. Kato nyt, vertaa tota... Toho. Eiks toi jape oo vo... Ei oo tasasarvinen. Vittu, miten mä tän käännän? Ei ku ei osso. Ei se oo... Toi ei oo tasainen. Toihan on vonki toi redderi. Vielä kaiken lisäksi. Toihan ei oo symmetrinen. That is not symmetrical. Not even close. Onko se jape siinä? Toihan ei oo symmetrikallinen toi, eli multahan puuttuu siis vittu, mutta toi on niinku big rack ja toi on small rack. No toi on symmetrikal. Taitaa olla suhkot symmetrinen toi. Toi on. Toi ei oo symmetrinen. Ei oo, toi ei oo symmetri. Vielä kaiken lisäksi sekin vielä. Eli ei oo edes symmetrinen redderi, vaan toi on joku tommonen big rack vonki. No niin, nyt on siis, nyt on kaikki Whitetail-deerit, kaikki. Eli I have now overall all furry and racks in Fall of Deers. Now I have all furry black bears and I have all racks in Whitetail-deers. Eli I have all racks Whitetail-deer. My typical drop time. Ja sit näitä mä en vittu ees tiiä ehkä mitä näissä on. Pikräkkiä ja taittomuusia. Sitten on tossa noitakin. Vongeja, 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 vongeja. Noita vongeja saattaa olla enemmänkin, on näitä vongeja sitten olemassa todennäköisesti, ettei tässä ees oo kaikki. Ei oo kaikki, ei. Samaa sarvea on vittu eri kokoisena peliä. And my chestnut, what I got today. Finally I got chestnut. And my all painted Fall of Deers. Now you can look that. Look. Oh, mikä nyt? Tos. Mä käyn. PRP.
No niin. Mites me tehdään to? Joo. Sari. Jokohan nää nyt? Onni. Eli. Red Deadit alkas niinku täältä. Kyllä, Red Deadi olisi täältä näin. Mä ei oikein mitään hajua, miten se nyt aloittaisi. Mä oon mun ensimmäisen kreatonen Red Deadin grindannut täältä. Mutta. Mutta. Miehän tää nyt menee. Monetas Red Deadit joi. Muistaa kuka. Ei, mulla on, mut mä en jaksa halua purkaa tota. Mä en halua purkaa tota avaruan. Mitä helvettiä? Kato nyt saatana telta nyt jonnekin. No niin. Mä en tota halunnut 16.30 eteenpäin. Eli 16.30 eteenpäin, eli jos laitetaan 7.30, niin silloin kai ne juo jo. Noin. Okei. Okay. Tästä on nimittäin niin pitkä aika, kun mä oon Red Deadia viimeksi laitellut paikalle, niin. Niin, ja anteeksi, sori, Nippe. Eiku, siis kuka Aurus Aksur, kun tota, ei oo. Mut mä en halua särkeä mun Fall of Deadi grindi, enkä jaksa purkaa niitä teltteen. Mä ajattelin, mä laitan tänne uudelleen. Vittu, osaan mä sen tännekin laittaa, kun vähän aikaa raapii päätä ja simmosta. Kyllä mä sen tännekin saan laitettua, mutta tota. Siellä olisi yksi kutone. Kutonen ois joo. Tähän nää muuten kuoli nää elukat. Ai niin, se oli tuolla asti. Ai ne kuolee noin. Okei. Okay. Hyvin näkyy kuoleva. No niin, mä veikkaan, että tässäkin on kuule haastetta ihan riittävästi. Kun. Kun. Ai, tää on susi. Kun.
kun mä tiedän, että se on tää, tää jokiosuus on se, mikä pitää saada pois. Ja mun pitäisi lähteä periaatteessa juoksemaan tää joki nyt ekaksi. Eli mä hyppään, mä otan tän elukan. Mä en jaksa etsiä näitä mun lampia ennen kuin mä oon ton joet. Mä aloitan tästä jokiosuudesta. Mä pitän tän koko jokiosuuden paukutella pois. Red Deerit pieneksi. Eli mä sinne isken kaikki teltat ja... Eli mä unohan niinku tän... Unohettaa nää nyt siksi aikaa. Eli lähetään tota... Lähetään tuolta ylältä liikenteeseen. Toi on toi jokiosuus eka, mikä mä haluan pois pelistä. Eli mä en tykkää siinä rendereistä yhtään. Mä haluan sen mielellään pois ja jättää pelkästään lampia, kun lampet on helpompi ampua puolelta toiselle ne elukat. Ja mä tiedän, että mulla on siellä jo paljon elukoita, en tuesta. Jos, en mä tiedä, onko Red Deerille paljon tullut muutoksia. En tiedä yhtään. En tiedä yhtään, mutta tuota... Tuota. Tää on hyvin mielenkiintoista. Tää oikeesti tuntuu jopa vähän semmosen uutuuden viehätykseltä, kun mä en oo Red Deeriä grindannut vittu vuosiin. En varmaan, milloin mä oon ammunut ton mun toisen Red Deeri? On sit varmaan vittu 2 vuotta, se puolitoista vuotta ainakin. Veikkaas. Sitten kun täällä voi olla näitä yllätystimantteja ja yllätysrareja sitten kaiken lisäksi, kun en oo... en oo yhtään metästänyt omalla mapilla näitä... Mitä vittua? Tää? Oliko se Urone? Oli. Ei ollut edes rare. Siis... Tästä tulee vähän tämmönen uutuisen viedätys oikeesti. Mä en oo pelannut tätä mappia omana karttana. En muista milloin viimeksi. Mitäs meillä täällä on? Villipossuja. Niin. Tää on ihan mukavaa. Tää on älyttömän mukavaa vaihtelua. I am really happy, että I can stop the black bear grind, that I have all black bear furries now. And I can only grind red deers now. Mikähän tota vaivaa? Ok. Mitä helvettiä? Ok. Mitä vittua? Mitä? Miksi nää ei liiku? Aha. Että semmoista. Come on. Mitä vittua oikeesti? Just joo. Lollan lasku. Hei, wait a second. I need to... one second, yes. Hyvin sanottu. Hyvä kun sanoit. Eli toho ykkönen. Ja toho ykkönen. Ei kun mikä nolla, ei ykkönen kun nolla. Noin. Noniin. Nyt se on oikein. Pitäis muuten vaihtaa tohon. No ottakaa vielä sekunti. Korjataan vielä vähän se. Tossa. Laitetaan tohonkin nyt oikein. No niin. Nyt on kaikki oikein. Onko uusi GO lisätty? Ei oo, nyt on lisätty. 24, 61 ja 1 tappo.
Nyt pitäisi olla oikein. Noi sijat oli kyllä jännä. Minkähän takia no ei juokse karkuun? Kunnon bugia. Eli. Katsotaan. Lähetään etsiä Red Deere. Telttoja mulla pitäisi olla mukana. On. Nyt sitten. Red Deere Midrack Grind Starting. Sorry, we have wrong thumbnails and wrong name, but I changed that next stream. Eli mä vaihan ton sitten ensi striimiin, että sorry, tää nyt menee vähän niinku tämmösenä... Onko se nyt niinku vääränä informaationa teille, niin sanotusti menee toi kuvat ja noin kuvatekstit, mutta tota, tällä mennä. Ei maha mitään, sorry. Eli Red Deere Midrack Grinding Starting Now. Eli I got my last black bear fure, what I need, niin I got that chestnut finally. Eli vihdoin ja viimein sain sen. Pitää lisää tässä siihen listaan ja laittaa nää Red Deere hommat ja Red Deere hommelit, joo. Mulla ei ole sitten mitään tietoa, paljon täällä on zoneja. Eli I don't know how many zones I need this map Red Deere. I don't know nothing Red Deere system in here. Mä oon ekaan grindannut täällä, mutta mä grindasin sen kaikilla niinku näillä järvillä tässä. Ja täällä. Mä grindasin sen periaatteessa kaikki järvet ja teltat. 100. Mulla on taitaa olla 140 jotain. Mulla on ahve joku 140 sonne. 145. Taitaa olla. Lähemmin vielä. 145 sonne taitaa olla. Siellä pitäisi olla viimeisin kuvaakin siitä. Eli nyt mä voin grindata hirviäkin onneksi taas pitkästä aikaa. Mä joskus grindailen aina hirveä tuossa revoon tulelle, ja sit kun mä saan sen revoon tulelta sen yhden hirvikreaa tonne, niin sit mä siirryn tonne. Sit siirrytään Medvedille. Siirrytään Medvedille. Moose grind. No ei täällä joen varressa nyt ihan hirveesti ja loputtomasti niitä Red Deerejä ainakaan näyttäis vielä oloa. Ei ainakaan vielä oo yhtään. Paljonhan parempihan se olisikin, kun ei olisi liikaa niitä. Nämä on nämä järvet paljon mukavampi ottaa. Paljon mukavampi naputella nuo järvet. Niin sanotusti. Miten se on counterin liven? Sun pitää tehdä file-tiedostot ja sit liittää ne sinne sun OBS ja sit sun pitää ottaa näyttöasetuksia. Siis se on tosi vaikea selittää, miten sä saat sen. Mut sun pitää tehdä niinku file-tiedosto, tapot ja timantit ja sit sä teethän. Sit sä lataat erikseen vielä tommosen dead counter niinku ohjelman, eli sä tarvit tommosen dead counter ohjelman vielä erikseen, sit sä teet siihen liität ne file-tiedostot ja sit sun pitää liittää se dead counteri siihen sun OBS ja sit sä voit painaa niinku plussasta ja miinuksesta, mä saan niinku vaihtua lisää tappoja ja tosta, ja sit mä saan tosta kerroinnapista vaihdettua tohon timanttiosioon ja laitettua timantit plussalle ja niinku lisättyä timantin ja hello duck. What are you hunting? I hunt, sorry. Yeah, I know I have frog thumbnails and all frog because I got my last creatpone fure chestnut. I know that is frog. Eli I grinding now Red Deere Midrack, but I fix that next stream. Eli I make the new thumbnails and all. Eli when I start in this stream, I
do couple three runs and Icebound finally my chestnut black bear what I'm missing. Eli that's why I there is wrong thumbnails. I'm really sorry for that, but next stream I am fixing that. Eli now I try to grinding my missing tracks for that red deer. Eli I missing mid-rack red deer. Thanks. But I fix that next stream. Eli I need to make whole herse management system in again this map. I don't have nothing herse management in my red deer this map. Eli that's mean that I think at next 1 week we only try to put my herse management up this map, but I'm really happy that I don't need any more grinding black bears because I have now about 24,000 black bear gills. And finally I got this chestnut. Eli siis tällä alueella ei ole yhtään, eli non drink zone in red deer this area first. Can I do drop lock door? Yes, why not? Someday we can do. We can take to some streaming also where we do that. Why not? And sorry, my English is not the best, but I try to do my best. And also my channel is the Finnish and English channel. Eli I speak in English. I try to speak English here and Finnish. Ja suomeakaan mä en tiedä osaanko mä sitä. Välillä sönketään sitäkin. Välillä vähän sönketään. Mutta on huomiseksi. Eli mulla on huomiseksi tekemistä. Pitää tehdä thumbnaili chestnutille, tehdä video siitä, tehdä shirt. En mä tiedä, teekö mä shirtin siitä. No en tiedä vielä, pitää katsoa teenkö shirtia siitä, mutta ainakin video pitää tehdä. Sitten on epävarmaa siitä shirtia vielä. Niin. No eipä tullut mieleen mullekaan. Eipä tullut. What are you grinding now? Hello Levi. I grinding now red deers. I finally got my I try to grinding that missing rack for red deers. Eli I missing that mid rack red deer. I have big rack and small rack, but I try to grinding that mid rack. Yeah, and sorry, I know I have from thumbnails and from all from notes and not all is from because I starting this stream, I starting black bear grinds and I do about 3 runs and chestnut finally spawn. Eli that's why I have wrong thumbnails and all. Eli now I grinding red deers. And now I need to start this herse management in zero because I don't have nothing herse management up red deer this map.
Eli mitä Red Deadistä saa jättää? Eli Red Deadistä what I can leave the Red Deads? I can leave... if I want to do Red Dead Herds Management, I need to leave really small level 5 and level 4. I think. I think that I have to shoot this level 6. Possible. Yes. Niin mäkin vähän ajattelin. Sieltä ensimmäinen. Eli siis mä haluan ton this river area. I want to this off my grinding. Eli I need to shoot all animals in small in this river. I really hate this river area. Eli I don't want to any red deer in this area. I want to grinding all only red deer my how I can say that lakes. Eli jotain mä muistin vielä, että vitosesta alaspäin hirmu pieniä vitosia pystyy muistaakseni jättämään. Mutta Red Deadissä joutuu kai katsoa sen vitosen, että minkä voit jättää, niin se pitää katsoa skoren perusteella. Sekin taisi olla sillä tavalla. Mä haukottelen tässä koko ajan, tartutan teihin. Haukottelu. Kyllä, Mels Gaming on saanut klassikin. Mäkin katoin sen, mutta en ole vielä sen tarkemmin katsonut. Siellä on Roederi. Annetaan Roederi olla. Jatketaan me hakusta. Hakustellaan vähän. Ei tässä nyt hirveesti ole vielä ollut. Vielä pitää toi area kahtoa ja koko loppu tää paikka, mutta ei tässä nyt hirveesti ole ollut näitä. Luojan kiitos. Kohta löytyy joku miljoona elukan lauma tietysti. Tää on ihan kiva. Päiväsaikaa. Miltä muuten näyttää päiväsaikaa livestreamin laatu? Yöstriimi on aivan erilaista katsoa, että miltä näyttää päivästriimillä laatu? Miltä se näyttävi? Mun pitää katsoa vielä, onko mulla yksi VGA. Mulla on... Pitäis kai siinä olla kolme VGA-paikka, mutta toi yksi näyttövaihtaja VGA-paikalla. Mikä siellä on? Kutone! No ei. Siinä olikin Red Deadin some, mutta siinäkin oli kutöinen. Sekin tipahtaa siitä. Ainakin muutaman pitäisi olla. Loppupäässä on laume, okei. Okay. Ei se mitään. Tää on hyvältä. Hyvä, että näyttää hyvältä. Siis periaatteessa ei se ole mitään väliä. Mä nautin tästä. Mä nautin varmaan seuraavat kuukauden päivät tästä, että mä saan grindata päivällä Red Deadiäkin. Toi oli kyllä pikkunen. Toi oli tosi pieni kutonen. 125. Oisko mennyt pienestä? Ois voinut vaikka mennä. No, ei se mitään. Ei se mitään. Tässä on vähän isompaa. Eli tässä oli toinen laumakin. Eikä oo, kun se on toinen uron. Okei, eli se tarkoittaa sitä, eli... Voi saatana. Teltta pitää jättää tohon.
Nyt mä voin kerätä sitten noita. Mä haluan edelleen, mä kerään näätelta. Teltat kerään sitten pois. Kylläkin. Eli nää on nyt jätetään. Mä tiputtelen vaikka kaikki teltat. Mä saan tän jokiosuuden ensin ammuttua tyhjäksi. Eli älkää ihmetelkö sitä, että minkä takia mä vaikka tiputan kaikki 16 telttaa vaikka tänne joelle. Ne kerätään sitten pois, kun jokiosuus on saatu periaatteessa suhkot tasaisesti ammuttua pois pieneksi, niin sitten kerätään pois ja sitten siirrytään järville. Ja järvistä mä oon päättänyt, mä haluan ehkä parhaimmat. Tää järven mä haluan pois, koska tästä et voi ampua ylite. Tämä järvi jää grindiin, tämä järvi ei jää grindiin, tämä järvi ei jää grindiin, eikä nämä jää grindiin. Tämä jää grindiin, nämä jää kaikki grindiin, mitä tässä on. Ja tuo jää grindiin, ja tämä jää grindiin, jos täällä on. Ja nämä jää grindiin. Eli sit pitää katsoa, mitä voi jättää. Mutta nämä ei jää täältä. Mä tiedän sen verran jo, mitä mä jätän grindiin, ja mitä mä en tuu todellakaan jättää grindiin. Että ne mä tiedän jo etukäteen, sanoin heti suoraan. No kulta. Mitä? Noitia? Joo. Aa, oot nähnyt? Joo. Okei, onko sä vähän pikkunoita? Onko sä pikkunoita? Aha. Nyt saattaa olla, että nyt varmaan pitää olla varuilla. Mitä sinä sanoit? Elää ota nyt, ne on iskä allergialääkkeet. Nokkavuotta. Ja kun oltiin siellä, missä oli paljon koiria, niin sillä rupesi silmät ja koira vuotamaan, nenää vuotamaan. Siellä oli koiria. Tuossa saaressa ei varmaan ole mitään. Niin. Ei ikinä voi tietää mitä täällä on, mutta tota. Kyllä sen kohta näkee mitä täällä on. Jaha. Ihan selvästi Red Dead Zone olisi siinä. Eli pitäisikö sitä jättääkin? No voi vittu. Teltta toho. Teltta toho ja täällä oli enemmänkin nähtävästi Red Dead. No oli enää tehdä säätänestä. Ei tainnut voi olla yhtään urosta tossa zonessa. Okei. Okay. Oli sillä joku kutone. Sitten kun mä en tiedä yhtään, miten mä näitä teltotan, kun vielä on vähän hakuusessa. Eli siis jossain täällä oli joku toinen zonekin ilmeisesti. Nää on napit hukassa. Miten täällä ei telttöä saa?
Oho. Mennään sitten tonne takaisin. Tää katto pitääkö siirtää aika. Pitääkö aikaa siirtää? Ei ihan vielä tarvitse. Aha, se oli susiikki. Oo, päivä, auto, että Jone. Jos sitä voi ampua ton, hyvällä tuurilla voisi ampua tonkin. Oliko tässä toinen zone, se vähän riippuu siitä. Kyllä, mulla on kaikki karhun variaatiot. Mä tänään sain mun viimeisen. Tänään kun aloitin striimin, niin 3 runia olisiko tehty vai 2 tai 3, niin saatana spawnas pihoja viimeisen mun viimeinen chestnutti, mikä puuttu. Niin mulla on nyt kaikki, mulla on kaikki fure, niinku turkit ja sarvet Fall of Deeristä. Kaikki turkit karhuista ja kaikki sarvet löytyy myös Whitetail-deeristä. Eli sillesti löytyy kaikki. Tää olikin susi. Mitä juttu? Okei. Eli toi ei ollutkaan. Eli ne oli tosta. Eli hyvin pystyy ampua ton tosta noi pois. Eli red deerit ei ollut. Et kyllä, mä laittelen tänään Discordin kuvia heti, kun mä kerken. Eli heti kun mä lopetan live, niin mä laittelen sen chestnutin kuvat Discordiin. Semmosta. Kivaa. Toivottavasti sais tehty hyvää video. Kai mä siitä saan. Vähän tuli videoissa otettu toiselta puolelta tästä videosta ampumista. Se oli kyllä, se ampuminen kyllä tuli aika yllättäisiin. Ensin mietit, uskallanko ampua, mutta vittu, kyllä mä nyt uskallan ampua sen. Ei voi mennä vituksi. Villipossuja. Villipossuja. Ihan kaikki on. Eli vielä puuttuu hirvestä two-tonssi ja 50-50 sarvi, eli se vonkisarvi. Ja sit puuttuu midrackki reddeeristä. Eli kun tää reddeerin saa, niin sit ei tarvi grindata kuin hirve. Hirve. Niin kuvitelkaa, että kun mun piti, kun mä näyttöjä laitoin tänään, kun mä en saanut sitä noita näyttöjä silleen, kun mä halusin, niin taas susia. Vittu, että näitä on muuten paljon. Jos äkkiä luulee, että tuleva kreatone on susihittovia, kun näitä on näin saatanasti. Niin mä otin yhden osan otin pois ja mun piti laittaa sitten, kun se ei tasapainota, kun 3 näyttöä, niin mulla on 2 näyttöä, jos on 3 näytön jalassa, niin se yksi jäi ilman niin näyttöä, se toi vasen puoli, kun siihen tuli erillinen ykkösjalka, niin mun piti 10 kiloa näitä vitun kahvakuulia, niin mun piti se laittaa tasapainottaa, että saa tasapainotettua nuo näytöt, kun se muuten oli tolleen vinksotti alaspäin. Mä laitoin tonne roikkuun siihen yhteen ylimääräiseen, miksi se pitäisi näyttö olla kiinni, mä laitoin 10 kilon kahvakuulan tonne näyttöjen taakse, että se pysyy tasassa. Nyt pysyy hyvin tasassa. Näytöt. Ja oli niinku aikamoinen säätäminen. Siis oikeesti älytön säätäminen, että 3 näyttöä saat niinku yhteen linjaan, kun ei oo niinku jalkoja ollenkaan, niin oli muuten tekeminen. Voi hyvää ihmissenttä. Voi hyvää ihmissenttä. Ei ollut mikään ihan vai pistäpä tuosta noin vaan noin suurin piirtein. Ja sitten kun tämä 3 näytön tämmönen näyttöjalka. Sitten kun se on niinku suunniteltu, että sä saat puolikuun ympyränne,
näytöt, niin te on, se, siihen saat 3/2 näyttöä, mutta 3/2 ei sovi olemaan kuin täysin suorassa auki. Ne näytöt ei sovi ollenkaan puolikuun ympyrää. Vittu mitä kusetusta. Mä Jimsille laitan reklamaat, että kyllä te olette vittu kusettajia. Mä kerkeen tästä. Eikä. Missä ne on? Minä kuulin suden murinaa. Joo. Eli jos lauma isoimman ampuu, ne kuulemma lähtee karkuun. Pitääkö se paikkansa? Siinä on 7 ja... Jos mä ammun ton ja ton, pitäis lähteä kuulemaan karkuun. Ei vaan muuten pitänyt paikkaansa. Onko vielä muita? Helvetti. Kiitos. Tarviiko keskustella asiasta vielä lisää? Tässähän saattaa olla, että täällä susia riittää, mutta onneksi ne voi ampua pois. Oi jo hyvä ase toi. Rihooni vähän kouluttaa susia. Mitä? Joo, on taas markkinat. Tää nyt ihan niin helppo tää minun aloitus ollut. Joutuu enemmän ampumaan susia kuin Redni. No ei se haittaa, en ole. Siinä ei Redderit ryyppäile tollako. Eikä tässä kyllä on, niin sä sanoit Jape, että toisessa päässä, eli täällä päässäkö on Redderejä paljon. Hei, meidän pitää aika muuttaa. Laita taas tosta ajat. Aikaa muutetaan myös. Sit käydään tuolla. Käydään seksit ja maimenun, niin saadaan elukat toivottavasti takaisin zoneille. Vittu mä oon tyhmä! Nonni. No pitää juosta tolle puolelle. Juosta nyt. Mä unohdin jättää sen teltan siihen maahan, kun mä... Vii pirkili. Vii pirkiliin pirkili. Kylläpä nyt. Nyt oli taas semmonen aloittelijan moka, että ihan ärsytti. Joo. No vaan mä veikkaan, että se on samalla lailla... Se on hyvin paljon kartta, ne on karttakohtaisia, mutta tota hyvin paljon ne on yleensä samalla alueella ne on ne zoneet. Ei ne oo sillesti, jos sulla on 10 zoneet vaikka toisessa päässä, niin hyvin paljolti ne minullakin on siellä toisessa päässä, vaikka ne ei samalla paikalla oiskaan. Niin ne on sillä alueella ne on. Tuli kyllä semmoinen aloittelijan mokaa. Se teltta piti jättää siihen maahan, mutta minä keräsin sen pois. Minä pässi keräsin sen pois. No. Eihän siinä. No nyt kun tehtiin tämä aloittelijan mokaa, niin... Voisi ton teltan käydä ampua tyhjäksi ton paikan tuolta.
heittää teltta tohon kohtaan ja lähteä siitä sitten kipittämään. Pitää teltta tolle puolelle. Niin voi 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 voi. Voi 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 voi. Kylläpä oli typerä moka. Typerä moka. Ja menee vaan tämmösiä mokkia, ja menee jotain aikaa aina hukkaa, kun tekee tämmösiä mokia. Niinku vie teltan. Ei mun telttaa tähän tarvi vie, mutta pitää kahtoo uudelleen lähteä tosta jatkaa eteenpäin. Heh. Ei näin. Roeteerit vaan kirskaa. Siellä olisi kasi elukka. Sekin on taas toisella puolella. Mitä ärsyttää, kun meni vittuun laittamaan. Mä teen kyllä silleen, että mä hyppään tonne ja mä ajan vaikka mönkiellä tohon. Sitten kun mä en halunnut telttoja tolle. Vittu. Ärsyttää ihan oikeesti vittu, kun tommonen paskamoka. Katsotaan, onks täällä nyt noin redderit. On. Eli kutonen ja kutonen. Eli. Ei tuo. Ei tuo. Tuotakaan me ei tarvita. Ja sitten me tarvitaan monta noita. 11. Tarvitaan noin. Sitten tähän pitää tehdä tämmönen saveiluarauta. Toi säilyy. Noin. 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 Tästä se lähti. Tää on semmonen zone, mitä ei kannata hajottaa, kun tässä on naarata paljon, niin tappaa tota noin nuo urokset vaan. Siellä on muuten joku pikkunen uronen, eikä ollut. Ups. Voi. Musta tuntuu, että mulla on kyllä väärä tähtä. Ei vittu. Väärä tähtä. Tääkään mä vaihtaa tähtäiville. Tämähän on paska tää tähtä. Ja I have wrong ping ocular. Wrong ocular, ping ocular. Mennään tota... Onne. Joo, toi vittuu tosta. Tuo tosta. Sitten...
No nyt. Tarkkailepa Zonejan koko, niin. Niin varmaan pitäis kattoo. Niin varmastikin pitäisi katsoa. Pitäis löytää se urone, mikä mä ammu. Kun se kuuli tän. Voi näitä kattoo. 8 tässä on. Veikka, että tää on täys Zone, tää 8. 1. Tää oli soolo. Tää uro, tää iso, hyvä jäpe. Tää just oli, tää oli varmaan ohku nää, just kuuluu kaikki. Tää oli soolo. No ei se mitään. Lähetäs nyt kipittää tonne sitten. Otetaan tota... tuo prällyti alle ja ajetaan sillä ATVlle. Tonne vähän lähemmäksi. Ajellaanhan vähän lähemmäksi. Pestään vähän nopeammin. Voi perse. Heti kun vaan japeis on tarkkaillut Zoneen, niin sitten heti oli. Mikä tuolla? Ai jänis. Ai vitu. On se kuulta. On mukava tehdä pitkästä aikaa Red Dead Redemption. Ei tarvitse hittovinkä tuskailla. Mä oon jossain vaiheessa tätä ei tuskailla. Nyt ei tuskailla. Mitä ei tuu siis tappoja ota kyllä niin äkkiä, koska tää. Ei pysty kastettaa harvestelukkia. Ei oo. Sitten tää manakennettiä tuskailla. Harvestelukut ei kastele. Sit juoksennella. Hyvin on aikaa juosta tuo loppupätkä. Loppupätkä juosta. Ei pysy. Sehän lähti toi... Siinä on se toinen kutonen oli tota noin kuulu laumaan, mutta se... Se ei... Oliko se nyt kutonen se toinen vai seiska, minkä ammuu, niin se ei kuulu laumaan. Että se lähtee, se tekee yksittäisen sonen tähän joen varten. Eli siis tätä joenvarttahan joutuu juoksemaan vielä ihan vitun monta kertaa, että sä löydät kaikki noi. Eli tässä nyt on ammuttu joenvarresta mä en muistanut painaa, se oli 5. elukka. Eli joenvarresta ammuttu 4 elukka, niin kaikki 4 pitää etsiä uudelleen, kun ne kaikki on ollut sooloja. Eli tää jokivarsi oli se, mä muistan, että tässä oli se paska tässä jokivarsissa, mä oon joskus tää ajanut ja kiertänyt ja kattonut, niin nää on tää, kun ne on sooloja. Tässä on paljon sooloja. Tässä jokivarressa. Nyt mun pitäisi sit seuraava juttua sitä mun striimiis, että kun me ollaan nyt 3 näyttöä. Eli tänne mun vasemman puolen näytöllä näkyy YouTubeen kaikki jutut ja näkyy opsit ja on counterit. Mutta nyt mun pitäisi saada sillä lailla, että mun oikea näyttö olisi sille, että mä voisin siitä katsoa muiden striimejä samaan aikaan, mutta se ääni ei saa kuulua teille tänne minun striimiin. Eli mulla on vielä joku semmonen, pitää ruveta keksimään, miten mä saan sen sille, että mä voisin katsoa tuosta mun oikeanpuolimmasta näytöstä toista, vaikka Lady Streamia samaan aikaan, kun mä katson teille tässä, tai sitten Jacksi Streama, niin voi katsoa sitä ja höpöttää teille siitä näin ja voidaan katsoa muiden striimiä ja katsoa samaan aikaan, sitten voidaan keskustella niistä, mutta mä en saa näyttää niitä tietenkään teille, mä voidaan keskustella niistä. Mutta me ei saada niinku näyttää, tai mä en saa näyttää niitä teille, mutta mä voin niinku keskustella asioista ja sitten mä voin niinku pitää itselleni tossa toisella näytöllä.
Auki. Hello, hello. Hello, hello. Today, lonely, I got my last black bear, great one, fure. I got today that chestnut. Overall, I have now about really close 24,000 black bear gills. Thanks. Eli now I grinding red deers because I'm missing that midrack. Midrack red deer. Eli that's mean, että next long grinding what I do, niin I grinding red deers. But I'm really happy, että I can play, että I don't need any more hunting that black bears, because that is so boring, because that is so funny and fast grinding, but that is, I don't like really much that midnight grinding. But, yeah. I really like that daytime grinding, and all people, we have now, when I grinding black bears, I have only 4 or 5 people in watching, but when I start to grinding this today in red deers, I have 12, I think 14 is today is best, what we have in the here, now we have 11, but niinku, I mean that the people don't want to watching midnight grinding. Eli siis porukka ei oikeesti vaan halua kattoo mitä yölive, kun se on niin mustaa. Sen takia mä halusin parantaa mun liveen laatua sille, että se parantaa sitä yön katselukokemusta ihmisille. Mutta saattoi se ehkä vähän parantaa sitä kattomista, mutta kyllä se tää päiväaika on paljon mukavampaa. Kyllä se tää on paljon mukavampaa. Mitä käytän? Encoderia. Mikä on encoderi? Tarkoitatko counteria? Mulla on death counter. Sen nimi on, siis mulla ei mitään muuta kuin death counter. Death counter. Pitäis löytyä, mun mielestä se on tuolla Discordissa, pitäis olla linkattuna se, mistä sä voit ladata se. Mut sun pitää sit kaikki, että sä saat noin näkymiin noin timanttikuvat, niin sun pitää etsiä timantti niinku logot ja poistaa taustat niistä ja sit tehdä ne tolleen noin, lisätä tonne nekin tonne sun opsiin ja mä tosissaan, en mäkään noita osannut laittaa, mä en tiedä noista hevon vittuakaan, en tiedä yhtään mitä, mut meidän moderaattorimme Joonas on auttanut siinäkin minua ihan täysin, että mä osaan noin laittaa. Että kyllä se niinku teki ison työn siinä, että se niinku tyhmälle opetti suurin piirtein käistä pitää, miten toi homma toimii. Minkähän kokoinen se vitonen on nyt sitten hyvä? No, toi on varmaan iso, en tiedä. Joko se Aibai on muuten saanut ton, joko se sai sen typikaali, tiedättekö te?
Onko teillä tietoa? Mä en oo kattonut iBuytakaan pitkään aikaan, niin en tiedä. Miksi nää jää paikalle? Miksi nää ei juokse karkuun? Täh! Mitä helvettiä nyt ihan oikeesti? Nyt en niinku tähän vittu. Tää varmaan olisi mennyt kyllä. No en tiedä. Mä en yhtään tiedä mikä se skoreinen, mutta vai mä lopetan striimit tänään, niin mun pitää kyllä katsoa, että mikä noihin on se oikea skoreinoihin. Mä kyllä haluan tietää, minkä takia mun elukat ei vittu juokse karkuun. Että mitä vittua täällä tapahtuu. Mä oon liikaa grindannut Black Bear, joten ei vittu enää peli tiedä miten toimii muut mapit. Saatana. Kyllä nämä naarat lähti karkuun. Ai on joku vitun bugi tässä pelissä. Lähti täältä karkuun. Lähteeks noi karkuun? Lähtee. Hyvä. Vähän on outo. Ahven. Sä et kertonut mulle. Mä ei kyllä lähde vittu karkuun. Kattokaa mikä tuolla on. Täällä on level 9. No toi me jätetään tänne managementtia ottamaan, mut niinku. Mikä vittu näitä riivaa? Mitä helvettiä? Ihan oikeesti. Miksi nää ei lähde karkuun? Mitä niin vittua? Oi jakkai. En vittu ymmärrä. En saatana. Mulla ei siis niinku mitään tietoa, mitähän vittua täällä nyt tapahtuu. Siis nää ei oo edes zoneellakaan, hitto viekö. Mitä tuolla? No toi juoksee karkku. Ei, kun se menee veteen. Kato se pukas sekin paikalle, kun se meni veteen. Siis niinku, onks tää mappi tämmönen, että nää pukaa täällä näin pahasti? Tiedättekö te? Toi 9 mä joudun jättää tohon, mut nyt mä haluun tietää, että onko tää mappi semmonen, että täällä ei pysty grindaamaan sitä. Ei tää on niinku ihan paskaa vittu, jos nää eläimet ei juokse karkuun tai ei niinku. Te elettäkään siihen, että nää lähtis karkuun. Riattessa teltan voisi jättää toho. Tänne pitää tulla kummissi ampumaan uudelleen. Mikä tässä nyt jätät sen teltä? Se tuo koira tuli. Mitä siihen teltta? Etän teltta sitten toiselle puolellekin. Kuuleeks mua kukaan enää?
Tiiäksä, onko Jape tässä? Okei, niin, eli siis ei ole mitään tietoa, että pukaako nämä elukat tässä mapilla. Onko tämä vittu, että onko niinku mahdollista, että tässä mapissa on jotain tai... Vai johtuuko se vaan siitä, että ne juoksee tuohon veteen, että onko ne tuossa joenrannassa? Pitääkö katsoa jostain tuolta, vaikka täältä näin. Tuossa on Red Dead Zone, katsotaanhan se nyt vielä. Tässäkin oli Red Deadia kaikki. Tänne toiselle puolelle viiä toi. No, tässä oli Red Deadin kanssa, se lähti karkuun. Toi ysi ei haittaa mitään, että ysihän voi jättää muutaman tonne noin. Eli mieluummin vaikka ysiä jättää muutama tohon joen rannalle, että ne ei niinku haittaa mitään. Ja soolouroksia on tässäkin kaksi. Vähän hankalampi homma. Hankalat. Vittu kun ei jaksa laittaa. Vittu kun tekee mieli jossain vaiheessa kumminkin grindata Fallovia vielä, niin ei yhtä tee mieli laittaa sitä vituiksi. Tai eihän se mene vituiksi, mutta pitäis teltat kerätä pois. Riittääköhän ne teltat Fallovissa, jos ottaa Fallovissa teltat semmos, missä ei tarvii pyöriä ja laittaa Red Deadille samaan aikaan. Riittääköhän ne? Saat riittää. Täälläkin on Zone, mutta tota... Tääkin pitää ampua toiselta puolelta. Joo. Helekatimpien vitone. Hävis. Ei kun tuolla mene. Ei hävinnykkä. Eli se pitää olla nelosia. Vittu yhtään nelosta on näkynyt. Niin perse. Se on muuten kohta tää... Tää live on muuten kohta ohi. Juostaan tää tonne noin ja katsotaan ja laitetaan telttoja tähän jos tarvitsee. Ja teetään tohon yksi teltta. Teetään siihen yksi. Tai niitä nyt jättää tänne, niin ei tarvitse niin paljon sitten ehtiä hyppää toiselle puolelle tai jotain. Sielläkin oli retteri. Voi vittu.
Jännä. Oliko Red Deadin kaikki sonet muuten tällä puolella jo? Kuuliks sä, Jape? Ei yhtään sonea muuten oo. Jaha. Ja niinku oikeesti ei ollut yhtään, ei ollut toisella puolella, ei ollut. Tääkin on tällä puolella. Onks tossa joku juttu? Tai onks se niinku, onks se niinku, niinku. Muuten oo yhtä toisella. Ne on vaan tällä puolella ollut nää zoneet. Tulipa vaan mieleen. Ei oo ollut kuin tällä puolella. Eli periaatteessa kun ne vois juosta ampua tolta puolella. Sit se painas. Mitä väliä se? Se ei... Mun lapsi ei pelaa mun... Tällä akkaat, sillä sillä on omat kone, sillä on oma kone millä pelattu. Eikä se haittaa mitä, siinäpä hän painelee. Totta kai mulla on nuo, jos joku painaa mulle new save tai tyttö painaa tai jotain, kävisi ihan samaa mitä, niin totta kai mulla on mun savet vittu tallessa. Mulla on viime, mulla ei nyt oo tätä uusinta, missä on uusin kreat on näin toi. Täällä on muuten jo joku, mitä vittua, tuokin on kutonen. Okei. Okay. Lähteeköhän noi karkkuun taas? Mun pitää ottaa itse asiassa tänä iltana. Chestnutti kun tuli, niin tänä iltana pitää kato ottaa noin savet talteen ja poistaa muut. Ei mulla oo, kun mulla on aina yksi save tallessa, niin se riittää. Se on tähänkin asti riittänyt. Onko pesukarhu hyvä pelaa? Totta kai. Pesukarhu on hyvä tyyppi muutenkin. Meillä on omanlaiset kontentit. Pesukarhu tekee ihan erilaista kontenttia, mitä mä teen tästä pelistä. Ja sen takia mä tykkään pesukarhun kontentista. Pesukarhu ei grindaa. Se pelaa tätä peliä ihan pelityylillä. Niin kuin oikealla metsästystyylillä mun mielestä. Niin. Meitä on kato, kun toiset tykkää grindaamisesta pelaajat. Mä tykkään ehdottomasti grindata. Mä tykkään metästä oikealla tyylilläkin. Mä metästän kaikki timantit aina pelistä, kun uusi mappi tulee, niin aina metästetään uudet. Ja niitä metästetään muutenkin sit jossain muussa vaiheessa. Mutta tota, mä tykkään, mun sydän on vienyt, niinku tää peli on vienyt mun sydämeni siitä, että mä voin grindata. Eli mä oon grinderi. Henkeä ja vereä. Mut mä oon myös sitten niinku huomannut se, että porukka tykkää katsoa, kun mä grindaan kreatoneja. Niin porukka tykkää sitä tosi paljon. Kyllä, ja pesukarhu on aivan mahtava tyyppi. Siis aivan mahtava tyyppi. Meidän Call of the Wild -kontentti on vaan erilaista. Ja sen takia mä itse tykkään, kun tota... Perukkahan ei hirveesti välitä tästä... tästä kanadalaisesta riimaajasta, tästä Casey-planeetista. Mut se on taas, kato, tota, mulla on siihen erilainen näkemys siihen Casey-planeetin juttuun, koska mä itse grindaan. Ja tää mun pelityyli on helvetin nopea temposta yleensä. Hypitään teltalta teltalle, ammutaan ihan vitusti ja nopeasti. Niin mun mielestä Caseyin tyyli pelaa tätä peliä. Ja sit toinen on mistä niinku DD, 3-3 DD tai mikä se on. Se on kanssa slow-pelaaja, slow-kontenttia. Aivan mahtavaa.
kontenttia siinä mielessä, koska itse grindaat, niin sä voit itse katsoa sitten, miten muut pelaa sitten slow-tyylillä ja tekee eri tavalla. Niin siinä, sen takia se on niinku mulle hyvä vastapaino, mistä mä tykkään. Eli mä en tykkää niin paljon katsoa Scarecrowia, koska se on ihan yhtä lailla tai aibaita. Aivan mahtavia tyyppejä nekin, pelaajoita, grindaajoita. Mutta tota, se, mä en tykkää katsoa sitä, koska mä itse teen sitä. Mä katon niitten kohokohtavideot, katon ja tämmöset, mitä ne tekee, noita short-videot, mä katon ne ehdottomasti, mutta mä en niin paljon katso niitten grindaamista, koska mä itse teen tätä. Ja mä teen tätä ihan samalla lailla kuin nekin. Niin ei se, se ei niinku ero mun omasta pelityylistä millään tavalla. Ja mä tiedän, kaikki ei tykkää tästä herdsmanagementista ja kaikki ei tykkää siitä, että grindataan. Mä en voi ketään pakottaa grindaamaan, enkä mä halua. Mun mielestä jokainen pelaa tätä peliä silleen, kun itse tästä nauttii. Ja mä nautin itse asiassa tästä grindaamisesta. Mä nautin tätä peliä ihan sama millä tavalla mä saan tää pelata. Mä itse asiassa, ja mä en aloittanut, mä aloitin tän YouTube-homman teon vaan sen takia, kun porukka... Siis mun... siis oikeesti YouTube-kanavan mä aloitin ihan vaan sen takia, kun porukka veneisi niin paljon kaikista modaamisesta ja kaikista paskasta niin paljon. Mä vittu, mä en hävi siinä mitään, jos mä grindaan teille hittaviikan kaikki melkein liveissä, niin mä en hävi tässä yhtään mitään. Ja mä oon huomannut, että tää on ihan hyvää vasta, niinku mukavaa tälleen näitä tyyppejä chatissa, mä saan keskustella, mä saan auttaa niitä, mä saan neuvoa niitä. Sit toki mä sitten kontenttia nykyään, kun mä teen, niin mä teen sitä nyt sitten kontenttia. Eli siis mullahan on, tää YouTube on mennyt mainos, eli tää on mennyt mainostulojen niinku mukaan menee tääkin nykyään. Men ei, siis sitähän ei tuu paljon paskaakaan, ei sitä voi sanoa tällä miljoonia tienas tai satasia, mutta kymppejä. Mut ei sillä on niinku mulle mitään merkitystä, mähän on töissä käyvä muuten. Tää on vaan niinku, tää on mulle harrastus. Mun pelihommat on aina harrastusta. Ai niin, Nippe löyti mut pesukarhut. Juu, mä oon tehnyt pesukarhun kanssa pari yhteistä striimiä on tehty ja sitten tota, pesukarhu on niinku auttanut tosi paljon eteenpäin potkinut. Kun tota, hän teki niistä niitä koosten videoita teki minusta tai minun pelaamisesta. Ei oo uudesta mapista, ei oo mitään tietoa. Ei minkäänlaista tietoa. Ei oo uudesta kreatonesta eikä uudesta mapista. Uudesta asepäkistä voin sanoa sen, uudesta ase-DLCstä, että se 300-nen... Se uusi 300-nen ase, niin se tulee olemaan aivan vitun päällikkö, ihan näin suomeksi sanotusti. Se tulee olemaan peliin niinku paras ase. Mä tein sen nyt sen shirtti-videon tosta mun, mun eniten käytetyistä aseista, jos ootte kattonut. Mä tein sinne shirtti-videon, kun mä olin nyt viikonlopun pois, mä tein pari shirttiä. Mikä on niinku ollut tuo harvesti, mulla on niin, vaan harmittaa niin paljon se, että mä vittu oon hävittänyt. Siis mulla se alkaa 58 000 harvestista alkaa, mutta kun... Tää on mun kolmas tietokone, mikä mulla nyt on tässä näin. Ja se ensimmäisen tietokoneen kaikki kuvat... Niin mä en tiedä, vittu mun pitää katsoa. Mulla on yksi ulkoinen kova levy vielä. Ulkoinen tommonen vanha ajan HD-levy. Niin HD, mikä levy se nyt onkaan. Niin mun pitää se katsoa vielä kerran. Että eihän vaan vahingossakaan ole tota... Ai niin vittu, aika loppu. No ei se mitään. Ettei vaan vahingossakaan ole siellä tallessa niitä, kun mulla pitäisi olla kuvat sillä lailla, että mun harvesti kuvausjuttu alkaa... 2000, sit pitäisi olla 7000, 12000, 16000, niin pitäisi alkaa chillesti. Mulla pitäisi olla koko pelihistoria ajalta harvesti tallessa, mutta en löytänyt. En löytänyt tohon thumbnailin niitä, niin saitte vaan ne chillesti, että ne alkaa 58000. Ja ne asetappojutut, ne on kyllä aika, ne on aika hyviä. Kun mun piti tehdä, ja suurin syy siihen, minkä takia mä tein sen asetappo-sörtti-videon, kun
No Skeakrovihan oli tehnyt kanssa semmoisen johonkin striimin loppuun, esitteli, että miten paljon hänellä on 300:lla ammuttu. Ja sillä oli vittu, oliko sillä vain 40 000 ammuttu yhteensä niitä panoksia niin kuin 300:lla vai paljon. Oli vissiin 40 000 ne taisi olla yhteistulos. Niin mun oli ihan pakko vaan vittu tehdä siinä sen takia, kun mulla on 100 000 yhteistuloksena ammuttu tuolla 300:lla niitä panoksia. Ja, niin ihan sen takia se piti vaan tehdä, ei minkään muun takia. Että jos 40 000 on paljon, niin 100 000 on sitten ihan vituusti ja liikaa. Eli siinä oli syy, miksi mä tein sen. Ja, ja Maria, tervetuloa kanavalle. En itse asiassa laittanut huomata, että ootko ennen ollut kanavalla ja ootko kirjoittaa. Oot voinut olla, mutta et varmaan kirjoittaa. Mutta tervetuloa kanavalle, liittykää Discordiin. Et siellä on aika iso Discord-yhteisö on. Siellä taitaa olla 100... Paljon meillä on? Varmaan kuin 140. Olisiko 140 ihmistä? 150? En ole yhtään varma, mutta 140 on ainakin. Discordissa liittyneitä henkilöitä tällä hetkellä. Liittykää Discordiin. Mä yritän joka päivä... Mä oon 3 pienen lapsen isä. Mutta mä yritän joka ilta yritän striimata ainakin 2 tuntia. Mut joskus striimataan enemmän. Tänä iltana nyt on menty jo yliajalle, että mä ihan lopetan ihan justiinsa. Minä hetkenä hyvänsä, kun mä haluan katsoa vielä leffaa emännän kanssa. Mutta joka ilta yritän striimata ja yritän tehdä videoita ja mahdollisimman paljon Create-One-videon. Nyt voi olla, että Create-One-videoihin tulee pari viikon tauko. Tai viikon tauko. En tiedä. En yhtään tiedä, miten saadaan tää managementti toimimaan tässä. Niin mitenkä päästään grindaat näitä reddeerejä. Mutta voi olla, että ainakin viikon tauko tulee, että reddeeri, niin kuin, tai ylipäätään Create-One-videoita ei tule. Mutta tulee se chestnutti tulee huomenna, tai ylihuomenna, tien sen. Eli chestnutista tulee video. Mutta sitten tehdään noita vanhoja sörttejä, tehdään järjestyksistä, hirvistä, karhuista. Miten mulla on täällä näin paljon pieniä? Täh! Missä mun kaikki neloset on? Mä jätän vitosia. Tarvittais vähän isompi. Tai pienempiä. Ettei tarvis niitä ampua. Niin. No niin, eka nelonen niin löytyy. Mä nimittäin tiiin, että tää oli mun yksi grindijärvistä oli silloin. Grindijärvistäni oli silloin. Niin. Tulit takaisin. Tervetuloa Ahven takaisin. Eli vitone, nelone, kutone, seiska. Ammuttaisiko ensin toi seiska ja kutone? Olihan tonne matka. Menisikö tolla? Voi vittu. Ne on niillä pääjärvillä nimenomaan. Nelone. Se yksi juos karku, ei maahan mitään. Kun Siis täällä on kato teltta sen takia, kun mä oon grindannut nää järvi. Näitä mä käytin grindaamisen näitä järviä. Mut toi on toi, mä haluan ton. Mä nyt käyn tässä muutama ampumassa, mä lopetan ihan kohta tän live. Mut mä käyn muutama ammun tästä järveltä ja... Käyn kysymässä, että haluatko sä emäntä tulla kattoo nyt sitä liveä. Mutta Toivotaan, että nämä elukat juoksee täällä muu. Nythän nämä on kyllä juossut ihan normaalisti, mutta se voi olla tuo jokialue, että se on nähtävästi ne pukaa tuossa jokialueella. Että ne ei vittu, kun ne osuu vetteen, niin ne jäävi pukaamaan sitten. Käy vähän niin kuin Fall of Deerit nähtävästi. Eli niissä on joku puki ilmeisesti. En tiedä vielä, mikä en voi sanoa pukiksi, mutta omalla kohdallani niin näyttää, että niillä on joku ongelma.
Toi ainakin lähti karkuun ihan normaalisti. Niin, ja siis voihan ne olla Pääjärvillähän niitä elukoita on, pääsääntöisesti on, mutta tota... Mitä helvettiä? No mistä se tuo nyt tulla tuossa? On kyllä, kun ei osaa ampua edes tässä pelissä. Ahaa, oliks tässä... Eihän tässä nyt sun ei ole. Ei, on näitä pässi. Pässi ja pässi. Niin, leffa. Niin, mä näin kanssa tullaan katsomaan leffaa, ei live. Mä kerään nää elukat, mä pistän, jatketaan huomenna tätä. Eli huomenna jatkuun, mä teen thumbnailit ja kaikki oikein, ei porukan tarvi sitten keittää päreitänsä siihen, että mulla on väärät harhaanjohtavat thumbnailit ja kuvat, kun grindataankin Red Deadia, mutta... Jatketaan huomenna, tulkaa huomenna uudelleen, ehdottomasti. Käydään kiräämässä toi vimonen eläjä. Se meni tuon. Öitä. Juu. Huomenna grindata. Onko Japella mikä meni sitten livettää huomenna tai mitä? Mikä on niinku mikä on plääni? Plääni. Vetää päiväkänni. Öitä nippeki. Mut huomenna jatketaan. En usko, että tänään grindaan mitään tästä Red Deadistä tämä enempää. Tää jatkuu huomenna ihan tästä samoista lasten käsistä, missä tää on menossa. Tää ei varmaankaan tuu tästä. En jatka. Tuo voi olla, että seuraavaksi mä grindaan, kun mä offissa jotain rupean grindaalle, niin mä vedän sitä hirveä sieltä. Yritän saada sen hirven sieltä revontuleelta pois. Niin sit voidaan kato, grindata aina sitten Red Dead, hirveä tuolla medvedille. Eli tätä ei enää tehtäisi. Mutta nyt mä heitän tän tonne jokihomman tonne alakkuun. Me unohdin laittaa teltan tonne, helvetin hieno homma. Mä heitän tonne talolle, että niin me jatketaan tosta uudelleen toi jokiossus. Vieläkin örähti joku elukka. Mut oikein hyvää yötä, jatketaan huomenna.